Joulukuun 6. päivänä vuonna 2017 Suomi juhli 100-vuotiaasta itsenäisyyttään. Tuona päivänä tuhannet vapaaehtoiset kokoontuvat sankarihaudoille kunnioittamaan sodissa menehtyneiden muistoa. Joidenkin osallistujien matka historiaan alkoi Kansallisarkistosta. Kansallisarkisto säilyttää viime sotiin osallistuneiden kantakortteja, joiden avulla heidän palveluksensa vaiheita voi selvittää. Myös Suomessa palvelleilla ulkomaalaisilla on omat kantakortit. Niiden avulla osallistujat saattoivat tutustua yksittäisen sodassa menehtyneen henkilön elämänvaiheisiin. Tutkitut sotilaat oli haudattu samalle hautausmaalle, jolla itsenäisyyspäivänäkin kokoonnuttiin. Kantakorttien lisäksi osallistujilla oli mahdollisuus tutustua myös muihin sotaan liittyviin arkistoaineistoihin. Näiden lähteiden avulla he saattovat selvittää, millaisia heidän tutkimiensa henkilöiden elämänvaiheet olivat, millaisiin sotatoimiin he osallistuivat ja miten heidän elämänsä päättyi. Arkistokäynnin tarkoituksena oli tutustua henkilöön, jonka haudalle osallistujat itsenäisyyspäivänä asettuisivat. Joulukuun 6. päivän aamuna vapaaehtoiset, median edustajat ja suuriksi kasvanut yleisö kokoontuvat Pyhän Laurin kirkon sankarihautausmaalle Vantaalle. Sama tapahtui 10 muilla hautausmailla eri puolilla Suomea. Jokainen vapaaehtoinen asettui haudalle, jossa lepäävä vainaja oli kuollessaan samanikäinen kuin he nyt. Näky oli vaikuttava ja osoitti, kuinka nuoria sodan uhrit olivat. Noin 15 minuuttia kestänyt tapahtuma sujui syvän hiljaisuuden vallitessa. Koulutustapahtuman järjestäminen arkistossa ennen varsinaista tapahtumaa hautausmailla osoittautui hyödylliseksi sekä arkistolle että osallistujille. Arkistoaineistoja tutkineet antoivat koulutukselle korkeat arvosanat myöhemmin järjestetyssä anonyymissä palautekyselyssä. Kansallisarkisto digitoi parhaillaan viime sodissa menehtyneiden sotilaskantakortteja. Digitoinnin valmistuttua yhä useammat pääsevät tutustumaan sota-ajan lähteisiin, omiin esipolviinsa ja oman lähiseutunsa sotien uhreihin. Arkiston tehtävä on olla silta menneisyyden ja nykypäivän välillä. Koimme, että tämänkaltaiseen tapahtumaan osallistumalla voidaan tiivistää arkiston ja muun yhteiskunnan välisiä suhteita.